Kyllä hyvä muotoilu aina vie asioita eteenpäin. Eli ollaan löydetty jotain uusia syitä tehdä asiat paremmin kuin on aikaisemmin tehty. Jalo Helsinki otti yhteyttä jo ihan alkumetreillä mä veikkaan, eli heillä oli ihan loistava idea lähteä tuottamaan paremmin muotoiltuja pallohälyttimiä. Ei muuta kuin tartuttiin asiaan ja tunsin Mikko Järvenpään jo aiemminkin ja lähdettiin miettimään, mikä olisi tällainen uusi lähestymistapa tällaisen turvatuotteeseen. Ja siis erittäin inspiroiva ja myös haastavakin lähtökohta, koska ala on niin tarkkaan sertifioitu ja harkoitu, että se liikkumavara ja pelivara oli hyvinkin minimaalinen, mutta sitäkin antoisampi. No siinä tehtiin myös ihan tiimityötä Jalo Helsingin kanssa, eli lähdettiin miettimään, kuinka löytää niitä uusia aspekteja tähän hyvinkin arkiseen tuotteeseen. Ja tekstiili pintamateriaalina oli yksi mielenkiintoinen vaihtoehto, mikä ei tule heti edes mieleen turvatuotteessa. Mutta tavallaan tämän materiaalin kautta me saatiin tähän niin kuin upea valikoima erilaisia vaihtoehtoja niin kuin värien puolesta ja myös sellainen mieletön kolmiulotteinen syvyys ja pehmeys tällaiseen kovaan tekniseen tuotteeseen. On ollut aina hieno tehdä yhteistyötä yrityksien kanssa, kellä on uutta teknologiaa ja uusia ajatuksia siitä, että kuinka saadaan tästä arjesta ja tulevasta hieman parempaa ja mielenkiintoisempaa.